Tervetuloa tänne Sipan jatkapäälle. Nyt pitkästä aikaa tuohon Petri E30 liittyvä video, eli sen kanssa ette varmaan, että muistattekokaan, ette nyt muistatte vanhat katsojat Petri E30. Sitä ei ole pitkä aikaa tehty videota lähinnä, kun se on ollut lähinnä ongelmia sen kanssa. Ei oikeastaan mitään muuta kuin ongelmia, mutta jospa me täksi kesäksi saadaan se ajoa ja sitten lisää videota. Mutta sitä ajatellen, että se olisi ensi kesänä ajoissa, niin Petri vähän katteli muutakin autoa läpi, varsinkin voimansiirtoa. Siinä on suhteellisen järiä voimansiirtoa tällä hetkellä, eli siinä on käytännössä M5 taka-akseli ja sitten siinä on vielä isot vetaarit ja kromo-akselit niissä ja sitten tommonen E39 530D isolla CV:llä oleva kardaani ja tuo perä on oikeastaan ainoa pienempi, huonompi, ehkä kaikista heikoin lenkki tällä hetkellä tuossa voimansiirrossa ollut. Ja siinä on tosiaan, tämä on varmaan nyt niin järiä kuin Typ 188 peräistä saapi, eli siinä on tuo ison CV:n vetolaippa tuolla, ja sitten on isojen vetareiden sivutumpit tuossa, ja siinä on 296 välitys, mikä kestää aika hyvin vääntyä, ja siinä on tosiaan se nelilevyinen lukko Racing Diffsiltä, sillä pillettikannella sun muuta, eli tää nyt varmaan aika lailla niin järeä kuin tuosta 1888 perästä saa, ja se Petri haluaa tsekata että missä kunnossa tämä nyt on niitten 10 varttimalle aika ja muuta ja lääkkeen, ja se kun tämä perä tempastiin alas, niin huomattiin tämmönen ongelma, eli tuo tumppi on tullut tuolta about sentin pihalle, ja se ei mene sinne sisäänpäin, vaikka kuinka sitä hakkaa, eli otettiin sitten ulos se. Perkele. Mistä välistä mä sen väännän? No, huono tää on työkalu tää. Otetaanko tuosta? Niin, eli tämmöstä sieltä löytyy, kun se tarkentaa, eli sitä en osaa sanoa miksi tämä on tullut tämä tumppi pihalle tuolta, mutta se on tullut ja sitten se on vääntänyt nuo vuorit aika lailla punneille tuosta noin. Ja sitten toinenkin puoli tämä ei ole yhtä paha, mutta selvästi näkyy, että tässäkin on menemään punnelle nämä poorit, eli vetarin tumppien kestävyys on ruvennut tulemaan ongelmaksi tässä perässä. Mulla olisi tuossa uudet tommoset isot laipalliset tumpit, mutta ne varmaan kohta näyttää samalta kuin nämä, niin se on varmasti se aika tuolle Typ 20 perälle tähän vehkeeseen. Se on sinänsä asennuksen kannalta helppo, koska tässä on tämä M5 kehtomallin peräsysteemi tai takapalakki. Eli siihen menee sopiva Typ 20 perää ihan vaan puottamalla paikalle. Ainoa vaan, että me ollaan varmaan tässä viimeiset 4-3 vuotta yritetty metästää tähän semmoista sopivalla välityksellä olevaa Typ 20 perää ja lukollista totta kai ne avoimella tee mitään. Ja ei ole edes avoimella olevia paskalla välityksellä olevia tullut oikein vastaan. Niin ainakaan edes semmoisen hinta, että voisi se sarkita ostavassa. Täällä alkaa melko katoava luonnonvara nuo 20 perät. Aina päästä tänne meidän perien hautuumaalle. Meillä on jotain 20 osa, eli tässä on joku tämmönen Typ 20 peräänkuori. Mä tuon kiinnityksen perusteella väittäisin, että on varmaan E38, olisiko 750 perää. Koska niissä on tämmönen vanhamallinen pulttikiinniksellä oleva, mutta sitten tuo etukiinnis on E39. Mutta tästä puuttuu välitykset ja kaikki muu systeemi. Tämä on melko turha perä semmosenaan. Sitten vähän zoomaltiin, että voitaisiin käyttää tämmöstä, koska E39 esimerkiksi 530D, niissä on tämmönen Typ 215K-perä. Nämä on super yleisiä ja super edullisia nämä perät. Muutamalla kympillä saa näitä periä. Nämä on oikeasti erittäin kestäviä periä. Aina vaan ongelma, että
näihin ei oikein oo. No saa näihin QA-IFE-lukkua, mutta niin levilukkoa ainakaan tällä hetkellä ei vielä saa näihin periin. Ja sitten me ajateltiin, että koska tuohon 188K menee paikalleen normi 188 lukko kun vähän modaa, että tarvittaisiin semmosen typ 20 lukon tähän, niin kuin vaikka se on se E46 M3 lukko, mikä tuolla jos katsottu yläkulmasta se edellisen video ihmeteltiin. Mutta näköjään näissä tämä leveys on paljon leviämpi mitä näissä vanhemmissa. Eli vanhemman mallin typ 20 lukkoa ei saa näihin periin pistettyä. Olisi kyllä saanut modattua paikalleen sinne, mutta se ei näköjään onnistukaan. Niin piti se sitten unohtaa. Sitten lopulta me päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun. Eli kun sitä kokonaista perää ei löytynyt, niin tässä on sitten kaikkia rajua, mitä on saatu haalittua. Eli IP:stä löytyy tämmönen tuohon E3 se kehtoperään menevä typ 20 kuori. Tämä on sen verran hyvän näköinen sun muuta, että mä en ole ihan varma, onko tämä jopa uusi. Tämä niin näyttää melkein, että tämä on käyttämätön ainakin minun silmään. Tämä saattaa olla jopa siis uusi. Sitten on huoltosarja. Meillä on kaikki stefaat ja laakerit ja krympit ja muuta tiivisteet tähän paikalleen. Sitten meillä on taas eri paikasta hommattu että suomalaiselta kanssaharrastajalta tämmönen typ 20 välitys. Mä muista oliko tämä se 296 minun mielestäni. Mikähän se oli se typ 20. Kumminkin meille about 3 välitys tämä on. Siinä tuli hei, tuolla simmiä tulee mukana sun muuta. Ne on siinä. Sitten meillä on tämä E46 M3 lukko. Tämä ei ole vissiin maailman paras lukko, mutta tähän Racing Diffiltä saa ainakin sitä jonkunnäköistä päivityssatsia. Ja tämä on nyt ainoa lukko, mitä me saatiin tähän perään mahdollisesti sopiva hankittua ees, mikä nyt vahingossa ostin, kun halapa oli IP:stä. Haetaan se. Sitten mulla on kasa simmejä, mitä on hankittu sieltä sun täältä. Todennäköisesti saa olla melko tuuri, että ne on oikean kokoiset, mutta se näkee sitten. Tuossa on poski laipat, ne on siitä peräraadosta, mikä tuolla oli. Tämä taitaa olla tuosta vanhasta perästä. Tämä pitäisi olla sama tähän typ 20. Joo, se passaa siihen. IP:stä joku typ 20 E3 se kehtoperän takakansi. Ja tuo taas olla sitä vanhasta perästä, koska se on sama ainakin Realomin mukaan. Ja sitten tässähän on tämä hienous, että tämä on vähän toispuoleinen. Eli rattautta enemmän täällä puolella on eri mittaiset tumpit. Niin IP:stä löysin 20 uuden tämän E46 M3 pitkän tumpin ja mulla olisi haaveissa, että tämä normiperään, mikä oli tuosta raatoperästä tämä tumppi, että mä voisin lyhentää sen toiselle puolelle. En ole varma meneekö se siitä, mutta aika lailla uskoisin. Semmoista se on. Niin nyt tämä video-ohjelma olisi, että kokeillaan näistä kasata tuohon Petri E30 typ 20 lukkoperä, niin jospa sitten voimasito kestäisi varttimailia vähän pitempään, mitä se on nyt kestänyt. Niin ruvetaanpa ihmettelemään. Varmaan aloitetaan sillä, että varmistetaan, että tuo lautaspyörässä passaa tuohon perään paikalleen. Ja sitten varmaan ruvetaan lyömään laakereita paikalleen ja katsomaan, saataisiko hammaskosta sinne päinkään. Näitä Pinionin simmeä mulla ei kuin tämä vissiin. Pitää katsoa, onko tuolla yhdessä peräraadossa. Se on vähän, simmejä ei hirviästi oo, mutta sitten kokeillaan ja katsotaan, jos saatais vaikka sinne päinkään, niin sitten voidaan tilata loput, mitä tarvii eri kokoisia simmejä. Tässä perässä näyttäisi olevan vielä tuo simmi tuolla sisällä, niin otetaanpa se talteen ensimmäiseksi. Elikkä siellä toinen simmi. Tää on 3,3
3,75, 3,8. Hyvin samaa mittaiset. No, sille voi mittaa, kunhan hoppasin tännekin, että ne ei oo samaa. Niin, hyvin lähelle saman mittaiset. Nyt sitten vaan ihan summassa valitaan toinen tonne paikalleen ja katsotaan sitten miten sen sattuu hammaskosketus menemään ja sen mukaan sitten vaihdetaan tuota. Elikkä lyönpä nyt laakerikoolit yhden noista simmien kanssa tähän perään paikalleen seuraavaksi. Elikkä tää lienee sinililaakeri. Ja sitten ensin joo. Elikkä tää voidaan lyödä ja tänne paikalleen. Se ei sieltä tule enää missään vaiheessa pois. Se on niinku lopullisesti ja tämän toisesta otetaan tämä etukooli. Eli lyön simmin kanssa tonne toiselle puolelle ja tätä sitten todennäköisesti joudutaan nyt monta kertaa rumppaamaan eestakaisin, että miten tämä nyt menneekään. Mutta tästätäänpä ne paikalleen tuonne. Noniin, tämä paikalle prässäämistä varten mulla on tuo uusi kooli. Tässä on vanha sitä, mutta ei se etumaisen kanssa irti mikä siinä oli siinä romuperässä, minkä näette äsken. Ja se on vaan tuosta painetaan sisälle paikalleen. Ja on siellä. Sitten toinen puoli. Noniin, elikkä vanha kampur on pääty. Ja sitten tuolla kunnolla keskelle. Tuo kans keskelle ja nyt 3/4 tuuman jatkovarsi. Kyllä se tuolla. Lisäksi tulee tähän pinjoniin se uusi laakeri, mutta totta kai pitää saada vanha ensin edestä pois. Tää on taas vähän mallia, että elää ehkä tee kotona, koska oli pikkusen lyhyet ne oikeat karkaustuspultit tähän näin. Niin mun pistän tämmöstä pehmeätä kierretankoa, että saa tämän kiinni. Niin, niin en tiedä mitä tässä tapahtuu. Toivottavasti tuo laakeri on tiukassa. Valitettavasti tuo laakeri tahtoo olla monesti todella tiukassa vaan. Katsotaan äskö se sitä irtoaa. Suojaimet. Jotakin tapahtuu, en tiedä mitä, kaipa sitä irtoa. Ei taas lähteä sitä liikenteen. Sitten uusi laakeri tilalle. Tähän vaan nyt saisi järkeä. Voi paska. Tuot. Ja nyt mulla on niin sen vanhan laakeri tai sisäkooli otin ja mä pirralla vetelin tuolta pois, että se ei varmastikaan jää tähän. Vähän niin näyttäisi, että tähän kärsisi vanhan laakeri, että mä painan paikalleen, mutta otin kaiken verran tuolla pirralla tuosta vähemmäksi ja tuolla painetaan tuosta keskeltä kiinni ja sitten siellä jotain rojua kassailla tuota. Seuraavaksi törkkästään tämä tänne ja sitten toisen tulee laakerilla vastaan täältä ja just hoksan, että se on semmonen ongelma, että no sitä laippaa tähän eikä pulttia. Voi vittu. Otan mä sen tosta
E39 peräistä. Toivottavasti että sen verran olisi yhteensopivuutta näissä. Näyttäisi ainakin aika samalta. Vähän hassun mallinen, mutta mä uskon, että näillä ainakin päästään nyt alakoon. Joo, en tiedä kuinka keskelle ruutua olisi nyt sattuu, mutta se on nyt siinä. Sinne normaalisti tulee toki Krymppiä ja Stefaa vielä kaveriksi, mutta tämä on nyt vaan tämmönen, ruvetaan katsoa hammaskosketuksen kohdalle, niitä ei pistetä. Vasta sitten kun tiedetään hammaskosketukset, ja varsinkin tämä simmi on kohdallaan, niin sitten vasta viimeisenä pistetään se Krymppirengas ja Stefa tähän paikalle. Se on siinä tarpeeksi hyvin nyt. Seuraavaksi pitää pistää se lukko ja siihen lautaspyörä ja niihin laakerit pistetään tuohon paikalle ja katsotaan hammaskosketus ensimmäistä kertaa. Mulla on tosiaan se Elikus M3. Se vaikutti olevan ok, toki se kysymysmerkki, että onko se viskopalikka tuolla sisällä ok, mutta se pänäkkee sitten. Koitetaan poivia tuo lautaspyörä tähän paikalleen. No tuossa kiukaan päällä on ollut se hetken lämpimässä, niin se pitää suikahtaa aika helposti siihen. Näin. Näin kohdalle. Uudet laakerit. Elikkä nämä on vähän saastaset ja paskaset, mutta nämä vanhat laakerit pois ja laakerikoolit ja nämä Stefaat. Ja Stefaat meillä on uudet laakerit, uudet niin pistetään helvettiin sieltä. Vitus mäilyvälässä. No ainakin rengas pois. Me ei tarvita, meillä on uusi. Tästäkin ihmeellistä tiivistelimopaska. Puhtaus riittää tähän vaiheeseen, niin laitetaan nämä laakerit tänne ja nyt niitä menee vasta oikein päin, elikkä näin päin.
taas se vaihe, mistä nähdään, että kuin kuseessa ollaan tämän simmaamisen kanssa. Katsotaan ensin nämä simmien koot. Roosteisia vaan näyttää vielä tässä vaiheessa. 1,7. En tiedä kuinka pienellä väleillä näitä on, mutta näytäisi olevan 1,65, 1,7. Turhaan saman kokoisia. Tämä on sitten 1,65. Voi. No, hirveetä valikoimaa meillä näistä. Hämmentävä kohdallaan ollaan. Elikkä tässä ei tunnu väliä. Sitten Backlassakin tunnustaa järkevältä. Elikkä en muista onko ikinä mennyt näin iso eri osien yhdistelyn jälkeen näin lähelle kohdallaan. Mutta se mikä meille kertoo eniten, niin se on se hammaskosketus. Elikkä meidän pitää se hammaskosketus katsoa. Noin, sitten hammaskosketusta varten mulla on tämmöstä Kearmarkin compoundia, niin tänne olisi kyllä voinut vähän putsata pölyä noista, mutta no. Sitten mä en ikinä satana muista kummalle puolelle sitä piti pistää, mutta no. Otetaan tuohon muutama hampaaseen ja katsotaan miten se lähtee siitä. Tän kummallekin puolelle, kun mä aina unohan mihin tätä piti pistää täällä näin, mutta otetaan kumpikin puoli näistä hampaista. No niin, nyt kun katsotaan, niin me ei oikeasti olla hirveän kaukana. Tämä on tässä keskellä. Eli tuossa on se aika tarkkaan se piste, mutta se on ehkä vähän täällä sisässä. Jos katsotaan alapuolelta, niin se on sama homma, eli se on aika lailla tässä hampaan keskellä, mutta se on liian tuolla sisässä. Niin mun pitää katsoa se ohje, että mihin suuntaan me nyt liikutetaan ja mitä. No niin, minäpä katsoin se ohje ja mä pistän sen tähän näköiselle. Mutta se ohje käytännössä tarkoitti sitä, että kun se on nyt tuolla sisässä, niin meidän pitää ottaa pinionia liikuttaa tonne poispäin tästä rattaasta. Ja se tapahtuu laittamalla matalampi simmi tuonne pinionin sen laakerin alle. Ja jos mä nyt en ihan väärin muista, niin tämä toinen simmi siinä alussa, tämä on 0,05 milliä matalempi. Ja tämä on tosi lähellä siinä, missä se pitää olla. Niin mä nyt sormet ristiin pistän, että tämä kun vaihtaa tuonne paikallaan, niin se on tosi hyvin kohdallaan silloin. Tässä kun kokeillaan, niin tässä ehkä vähän saa olla tiukempi tämä. Eli käytännössä nyt kun tämä vaihe on tänne, niin yleensä tätä pitää siirtää pikkusen tuonne suuntaan. Ja se vaihe käytännössä tapahtuu, että vaihtaa tänne matalempi. Ja mä nyt pistin ne 1,7 tänne, niin mä uskon, että mä laitan tänne tosiaan sen 0,05 matalamman ja tähän se 1,65. Niin mä uskon, että tämä silloin tiukkenee sen verran, tämä menee kiinni ja sitten tuo menee poispäin, niin toivotaan, että silloin tämä menee kohdalleen ja ei tarvitse ruveta hommaamaan näitä simmejä lisää. Tämä on kyllä sen verran lähetetty, että mä saattaisi ehkä jopa pelatakin tällainen, mutta tehdäänpä semmonen kierros, eli ei muuta kuin nyt puretaan tämä vehe. Toki laakereita tarvitsee ottaa, kun tuo simmin takana tämä pinionin laakeri pois, mutta ei muuta kuin levätetään palaseksi tämä vehe. No niin, varmistettu. Paikallaan ollut 0,5
7. Niin tämä on paksu. 0,8. Se on kyllä paska. Tämä on paksu. Mitä tää? Joo, tää on 3,7. On 0,75. Joo. Tällä se menee huonompaa. No, me pitää keksiä keino millä tätä saisi pikkasen ohjennettua. Joo, enpä nyt keksinyt tähän parempaa tappaa muuta kuin otin aavistuksen nauhajommakonnella alkuun mahdollisimman tasaiseksi pyörittelemällä tätä ja sitten vielä tätä tasolevyä vasten viimeistelin tämän näin tästä ja tästä nyt tai sillä vaan niinku tästä hinguttamalla hoksatta kyllä idea. Se vähän tahtoo näitä reunoja pyöristää, mutta riittää nyt tuolla tönärillä kun mittailin, niin se on se 0,05 milliä tai niin tarkkaan kun tuolla pystyy katsomaan, niin sen 0,05 millään ohkaisempi. Niin toivotaan, että nyt se riittää. Se mitä pystyn tuolla mittaamaan, niin en onnistunut saamaan tähän heittoja tähän vehkeeseen. Niin eikä se kelepaa. Täällä mä oon tehnyt näitä aikaisemminkin varovasti hiomalla, että se on toiminut ne niin kokeilenpa tällä nyt tuo kasata ja katsotaan, olisiko se hammaskosketus meillä kohdallaan. Tää on nyt nipussa aineellisella simmillä. Sitten uudestaan nämä hyvin vanhat pois. Mä en laittanutkaan tänne sitä ohkaisempaa simmiä, kun mä hoksasin tuossa, että mä en ollutkaan sitä kirin noita pultteja loppuun asti tuossa. Ja sitten nyt kun mä kirin ne loppuun asti, niin tämä tuntuu sen verran hyvältä, että niin kannattaa pistää uudempaa simmiä, että mä 4 tiukaksi tässä paksun pistet tuonne puolelle. Että toivotaan, että se olisi nyt niin ok, niin olisi noitten poskilaakereisimmienkin osalta tämä homma selvä. Katsotaan. Olen erittäin toiveikas, että se on nyt kohdallaan, mutta ei sitä vielä tiedä. Mitäs siinä nyt tapahtuu? Vähän huono valo. Vieläkin vähän tuolla sisällä. Yritetäänpä uudestaan vielä. Niin. Se menee loppuun asti. Joo. No mä nyt väittäisin, että se on tuossa hampaan keskellä. Otan kännykällä parempaa vielä. Jospa se tuosta yhdestä hampaasta näkee, eli se on mä väittäisin, että se on aika lailla keskellä hammasta siinä. Ainakin tästä katsottuna. Ja toinen puoli kanssa, että no se on minusta keskellä hammasta, että eiköhän se ole siinä. No niin, minä vielä vähän tässä pyörittelen tätä hommaa ja mä vaihoin sittenkin vielä sen 0,05 uhongan simmin tälle puolelle ja kirin kaikilla pulteilla. Ja nyt tämä backlash on jos se tuosta näkee, se on 0,09 milliä. Mä katson tämä speksi mikä täällä on. Niin se on 0,06-0,14, mutta sitten lukee, että Vehicles with M60P40, niin se on 0,04-0,10. Voisi kuvitella, että tuo on varmaan Typ 20 diff perällä, eli tällä isommalla perällä pitäisi olla pienempi tämä backlash. Mutta se on nyt 0,09, niin se menee kumpaankin siihen alueeseen mitä tuossa on. Niin mä uskon, että se on ihan ok. Mä vielä vähän pyörittelen ja tsekkaan vielä kertaalleen tuon hammaskosketuksen, että muuttiko tuo simmi parempaa vai huonompaa suuntaa sitä. Mutta mä uskon, että me ollaan nyt hyvin lähellä sitä, mitä se pitää olla. Jep, mä tarkistin se hammaskosketuksia. Se oli itse asiassa nyt muuttunut
minun silmään täydelliseksi se hammaskosketuksi, kun otettiin tämä simmi tänne. Eli mä sanoisin, että se on nyt simmattu. En tiedä, se saattaisi olla parempi, mutta niin se mitä minä näistä ymmärrän, niin eiköhän siinä. Eli nyt seuraavaksi niin, että tosiaan tätä kun vielä pyrittelee, niin tämä vastuskin nyt tuntuu oikealta semmoiselle, mitä se pitää olla uusien laakereiden kanssa, niin sekin puolesta musta, että mä simmit on niin ok siinä. Niin täytyy ottaa vielä kertaalleen palasiksi. Laitetaan se krymppirengas tänne pinioniin ja pinionille Stefa, ja sitten me voidaan laittaa tämä lopullisesti kiinni ja säätää tästäkin se, se pyörintävastus sopivaksi. Ja sen jälkeen lyödä täältä kiinni ja Stefat tänne ja tuonne nuo, mutta minä en jaksa ruveta noita ruosteita sun muuta vässä, niin saa Pesi laittaa nuo ruosteet tuosta pois, niin mä jätän sitten siihen vaiheeseen tämän homman. Ja sitten ruvetaan tekemään sitä lopullista kassausta. Nyt me pitää tämä krymppirengas pistää tänne väliin. Niin nämä nyt paineilmalla putsannut ja ollut, että mikä kirjat sairaalaolosuhteet meillä. Ei ollut oikeeta öljyäkään tänne, mutta sitä ihan tipaa jotakin tuonne randomia väliin. Kyllä se asia saa ajaa siellä. Et tuu Stefa paikalleen. Tämä mennä tuohon. Näin ikäänsä. Tämä vaihe mitä ei kannattaisi nyt pulttipyssyllä enää tehdä, mutta tosiaan nyt olisi aika saada tämä krymppi painumalla kiristämään laakerit kohdalla tämä laakereiden esiennetys sopivaksi. Pitäisi olla hieno työkalu, millä mitataan se pyrintäkitkä, mutta mulla ei ole semmoista hienoa työkalua. Eikä ole semmoista vielä lukita, että saisi momenttia olla. Itse asiassa tämä ei laita momentti ovalla, vaan tosiaan se laakereiden pyrintäkitka on se ratkaisutekijä. Niin. Mä teen tämän sillä tavalla vasti, että pulttipyssyllä aputtelee niin kauan, että tämä tuntuu soppelilta ja sitten se on siinä. Paikalleen. Jaa. Heti tekka pois. Perkele. Tuo Stefa pitää olla vissiin syvempänä. Joo, niinpä vähän säätämiseksi, kun en muistanut sitä oksennusta Stefaa pistää loppuun asti vaan. Nyt uusi yritys. Ei vieläkin saa. Se on varmaan hyvä. No, se ei ole aina paljastakin. No niin, sepä niin alkaisi olla meneekö sitä voi valmista yön tuo paikalle nämä, mutta Petri sä tosiaan putstaa ruosteet ja muuta näistä. Mutta vielä tämä homma, elikkä mä ostin tämän toisen puolen se E46 M3 mallin, mutta haaveilin, että jos tätä voisi käyttää toisella puolella, niin tarvii ostaa sitä erikseen, niin kokeillaan tämä lyhentää semmoiseksi, että se passaa tuonne toiselle puolelle ja sitten tämä homma alkaisi olla bueno ihan oikeasti.
Joo, sehän hienosti, just kun tämä sorvattu loppui, niin yksi virheliike kahvasta ja se meni vähän niin kuin vituksi. Vai ei tässä oikeastaan mitään muuta käynyt vahinkoa, kun se kova palaterän kärki meni rikkiä. Mutta ei oikeastaan sen kummempaa vauriota. Se vaikka harmi, että niin mä vähän uumoilin, että vaikka mä lyhennän nämä poorit oli jo lyhkäiset, niin tämä ei mene perille asti tuohon noin, että tuota ei voi käyttää. Niinpä onneksi Oulusta löytyi tämä oikea tämmönen. Eli tämä on nyt se E46 M3 perä. Ja tuosta varmaan näkee aika hyvin, miten paljon pitemmälle tuossa on boorit tulleet, että tuon takia noriperän tumppia on pistää. Ja tuosta vieressä sitten toisen puolen tumppi. Ja tästä ehkä tulee vähän mieleen se yksi meemi, tiedätteköhän. Semmoiset siinä nyt on, eli ei muuta kuin Pesi tekee pientä ruostepostohommaa ja pistää peränläjiä ja sillä selvä. Ja vielä kavelin soppelit, upposinkityt pultitkin tuohon laatikosta, niin kai se on ollut hyvin pitkälti siinä. Se oli se perämyyjä kyllä huippu IP-myyjä. No. Siis alkuun sitä lähettänyt, kun mä pitääkö sitä ruveta jostain kattelemista, ei kuulu sitä lähetystä. Laittoi sille sähköpostia tai sitä IPn kautta, niin 3 vai 4 kertaa kohan siinä sähköpostissa pahoitteli sitä. Kun sillä ollut aikaa vai mikä siinä oli. Mä että ei, että kunhan se lähetti, että ei oo mikään. Missä niitä oli? Kuva kyllä. Olisiko se niitä? Näissä ei näköjään ole vissi, että miten päin nämä tullut. Mitkä? Nämä. Miten päin? Jotenkin on niinku Suuntaan. joka suuntaan identtiset. Kun niissä 188 on semmonen... Haista paska. No joku myötää Facebookissa 210 perää. 800, niin 6 pulttia oli lappussa. Aika housuun tulee. Sä otit sen pikkurevä. No mä voin ottaa sen kyllä vaihossa sen toisen vehkeen. En ikinä. Nää sitä sisältä aika paljon rempannut sitä. Joo.
Täällä tulee nyt oikein päin. Mitä? Kai tää tulee nyt oikein päin. Oho. Parempi jos vei. Minkä takia? Siis just näitä niin